on ollut tarttu kohteelle ja tehty kaiken näköisiä kuperkeikkoja, niin se voi olla, että siinä on kohtu hiki siinä vaiheessa. Niin siellä piti myös ottaa sitä rasitusta alle ja ennen kuin ruvetaan ampumaan, että siihen tottuu. Ja, ja sitten sitä painoa. Niin, Train fight. Joo, joo, just näin. Lääkintämiehillä on lääkintäreppu selässä ja preachereilla on sitten vähän tota räjähteitä ja murtovälinettä ja kaikkea muuta. Että siinä on kyllä niin aika paljon sitä kilkettä selässä kaikilla, niin niillä pitäisi sitten että pitää pystyä ampua. Tervetuloa Maiti Finland podcastin pariin. Jakso tuotetaan yhteistyössä varustella ja Savotan kanssa. No niin, nyt päästään tekemään semmoista jaksoa, mitä on odotettu ja meiltä paljon kyselty ja me ollaan rakennettu kuin Iisakin kirkkoa konsanaan. Studiossa jälleen kerran taistelija pari Ville, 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 äänimerkin sieltä? Terve! Moi! Ja Villeäkin mielenkiintoisempi henkilö tänään studiossa on Lehtosen Janne, nykyään brankkari, crossfit-valmentaja ja yrittäjä. Ja vaikka nekin on siistejä juttuja, niin ennen kaikkea Janne on entinen ja 12 vuoden ajan vaikutti erikoistoimintaosastossa eli etossa. Tervetuloa Janne. Kiitos. Noniin. Kiitos, että saa tulla. Joo, siis ilo on kokonaan ja täysin meidän ja toivottavasti meidän kuulijoiden myöskin. Hei, hypätä heti syvään päätyyn. Mikä oli sun erikoisjoukko-uraan hienoin tai mieleenpainuvin hetki, tapahtuma tai kokemus? Sana on vapaa siinä määrin kuin tota... <läsivät> Joo, tota, No 12 vuoden aikana kerkee, tekemään tekee kaiken näköistä niissä yksiköissä, mutta... mutta tota, varmasti mielenpainuvimmat on operaatioista, missä ollaan käyty, Afganistanin operaatiot on semmoisia, että niissä on niinku tietty obsekki, että operaatioturvallisuus, niin sieltä varmasti on hienoja muistoja tiimityä osalta. Mutta sitten lähinnä, mitkä on lehdessäkin ollut, niin on, on tota Somalian operaatiossa. Sieltä varmaan ehkä mieleenpainuvi on, kun tota tehtiin kiinniottoa ottaa merirosvo pakki otettiin kiinni siellä. Pakki on tämmöinen niin merirosvojoukko joukko tavalla mikä, mikä, operoi siellä merellä. Niin tota siellä Intian valtamereen oltiin, päivystettiin tiettyä ruutu Siellä oli kaikilla NATO-aluksilla oli semmoinen oma päivystysruutu, missä, missä pyörittiin. Ja siellä sitten tota lähellä Omania oltiin, niin tämmöinen merirosvo pakki sitten yritti päästä yhdelle laivalle käsiksi ja siitä ilmoitettiin tietysti tuonne kansainväliseen meriturva tänne tota, laiva huusi sieltä apua, että et tota, ne on hyökkäyksen kohteena ja laiva sitten onnistui selviytyä siitä, nämä lähti, nämä lähti jotenkin haneen sieltä, laiva sitten näytti ja osoitti meille, me oltiin lähin laiva siellä, niin siis satoi, kilsoi jossain suunnassa, ja laiva sitten osoitti meille, että mihin suuntaan tämä merros voi joko lähtiä millä nopeudella, ja me ihan onnen kantamoisella sitten, tai laivahenkilöstö, ja me tehty mitään, mutta kun oltiin se laiva sisällä alustarkastusryhmänä, niin laiva sitten otti tavallaan suunnan ja nopeuden kanssa, ja ajattelin, että toivottavasti törmätään jossain vaiheessa heihin, ja siinä meni varmaan päivän verran, kun me ajettiin niitä kiinni ja aamuyöllä noin viiden aikaa saavutettiin ne tai saatiin ne tutkaa. Ja tota, saatiin ne sitten kiinni loppujen lopuksi ja he kun heräili sieltä, niin meillä, meidän laiva oli kohtuu lähellä. Siinä ei me jo menossa kovaa vauhtia, kovaa vauhtia laskemassa veneitä ja kaikki tavallaan valmiina. Ja sieltä sitten meidän tulkki rupesi käskyttelee heitä ja itse mä silloin tarkkaampujana siinä laivan päällä. Ja tota, huomattiin, että he rupee heittää niin aseita yli laidan, että jos heiltä ei olisi löytynyt mitään, niin heiltä ei olisi voitu niin syyttääkään mistään. Niin yritti sitten tuhota kaikki todistusaineistoja, tikkaita ja aseet lenteli mere mereen sieltä. Ja, tota, jossain vaiheessa kysyttiin sitten, että voiko varoituslaukauksia ampua, niin laiva ilmoitti, että he tekevät sen. Ja siinä on sitten itse pötköttelisiin keulatukin vieressä, 52 millisen mm buuforsin vieressä. Niin tuota, siinä, Kyllä se varmaan hienoimpi hetki siinä oli se, kun se laivatykki rupeaa ampua niitä varoituslaukauksia. Kyllä tuota, miehelle pieni erektio tulee siinä vaiheessa, kun... Eikä jäänyt, Se, ei merirosvalta huomaamatta ne varoituslaukaukset? No ne ei jäänyt no. kyllä huomaamatta. Kyllä siellä niin lavat nousi pystyyn saman tien. No me jatkettiin sitä operaatio sitten silleen, että me saatiin tarkastettua heidän alukset. Ja ne oli tosiaan pitkää toiminut jo siellä merellä. Ja oli löyty aseita tai patruunoita ja muuta, vaikka aika paljon niitä sai tuhottuukin siinä. Mutta löytyi sitten sieltä laiva pilssivedeseasta, niin löytyi aseita ja yhdet tikkaatkin vielä. Että. No niin. 18 henkeä heitä tuli niin siellä yhteensä sen laivan päällä, että ne tuli sitten meidän kyytiin. Selvä. Siitä eteenpäin. <laughs> Semmoinen, joo. Tässä jää kyllä aika, aika niin nopeasti kakkoseksi kyllä intti-juttujen osalta tai ar- juttuja, kun ruvetaan niin että kuka on tehnyt mitäkin ja kuka on sanonut missäkin. Niin ei, ei tarvitse lähteä kyllä niin kilpailemaan siitä, että kello on kovemmat jutut Juman kautta. Mutta tota, joo, jos kelataan vähän ajassa vielä taaksepäin ja lähdetään ihan niin kuin tavallaan siitä, että mikä sä oot miehies, mistä sä tuut ja, ja niin kuin, mikä sun niin sotilasurahistoria historia on. Niin lähdetään sieltä varusmiespalveluksesta piikkaamaan eteenpäin, että tota, missä sä palvelit ja niin kuin mikä sai kipinän syttymään näitä hommia kohtaan. No mähän en ollut niinku taistelusukeltaja alun perin, että mä upin ja hain ja halusin laivalle pääsin laivalle Miinalaiva Pohjanmaalle. Ja, tota, siellä palvelin Miina aliupseerina varusmiesaja. Varusmies aikana sitten siellä alettiin kehittelee Atos osastoa mikä oli tarkoitus tulla Upinnieme ja varusmiespohjasta. Ja siihen haettiin kahta tarkkaampuja ja henkilökunta olisi ollut niitä alustarkastusryhmä alkuun. Ja, tota, siellä järjestettiin semmoinen pienimuotoinen niin kuin Pohjanmaan varusmiehistä, aliupseereista, tällainen tota, ylipäätään, ketä oli niin kuin halukkaita ja ketä halusi lähteä siihen testiin mukaan. ne meille järjestettiin pienimuotoiset, pienimuotoiset pääsykokeet niin Santahaminan tarkkaampuja kurssille. Ja meistä kaksi pääsi sitten meidän konealiupseeri ja sitten minä päästiin sitten tota, tänne Santahamina laivamiehinä, aika jännä, niin to, tarkkaan puja kurssille. Ja se käytiin sitten siinä varusmieskoulutuksen ohella. Me jäätiin kumpikin sitten töihin. Tarkoitus, että olla jäädä siihen alustarkastusosastoon. Mutta sitten se siirtyikin Turkuun, se koko homma. Ja tota, sen jälkeen mä päätin, että mä haen tuonne pelastuslaitokselle rankkariksi, rankkarikouluun. Ja aloin treenaamaan, treenaamaan samaa aikaa. Ja sitten kävi semmoinen hauska storia, että me pidin kamppailukoulutusta sitten tuolla niin kuin laivan varusmiehille. Ja menin sitten tuonne sukeltajakoulun tiloihin kysymään kamppailutilan avaita. Ja siellä oli sitten sukeltajakoulun päällikkö. Pyysi sitten juttu sille, että, että sä oot kova kuntoisen näköinen kaveri, että, että ei suo kiinnosta, me ruvetaan kasaamaan tämmöistä ryhmää. Se oli silloin valmiusryhmä nimellä toimi. Utis oli kova silloin samaan aikaa koulutus- ja valmiusosasto. Niin sitten Upiniemessä oli taas tämä, valmiusryhmä. Ja sitten siellä oli jo muutama kaveri duunissa ja sitä ruvettiin aktiivisesti kasaamaan. Ja mä ajattelin, että toi kuulostaa ihan mielenkiintoiselta, että tavoitteena kasata Suomelle erikoisjoukot ja oma tämmöinen merellinen erikoisjoukkoryhmä. Ja mä ajattelin, että no toihan menee tosta niin kuin koulun treenin ohella, että käydään kokeille pääsykokeet. Sitten mä pääsin, pääsin taistelusukeltaja taistelusukeltajakurssille. Se lähti niin kuin sillä liikkeelle, että käydään taistelusukeltajakurssi ja henkilökunta oppilaana meni sinne. Sitten kun se oli käyty, niin meillä oli tämmöinen erikoisjoukkokoulutus, mikä kesti kans vuoden. Sitten sitten oikeastaan sen erikoisen koulutuksen jälkeen, niin oli sitten valmis ryhmiin. Ja siitä oikeastaan niin tämä koko, koko, kehitys lähti. Meidän ihan ensimmäisiä oltu, siellä oli X määrä jo ukkoja valmiiksi ja meitä tuli sitten muutama sinne lisää ja nyt se on siitä lähtien koko ajan kasvanut. Noniin. Etoksia. Nyt ollaankin sitten jo aika pitkällä siinä, että minkälainen on suomalaiset armeijapuolen niin erikoisjoukot, että eli siellä on Utti ja Utin erikoisjääkärikomppania ja Eto on yhdistynyt ja siellä on niin kuin merellinen puoli ja maallinen puoli ja on aika pitkällä just tällä niin. hetkellä. Eli voi melkein sanoa, että teikäläinen on aika lailla semmoisia OG-erikoisukkoja Suomessa <lopuhdella> ja, ja joo, eli, eli tuossa on vähän niin kuin semmoinen tilanne, että sä oot ollut sit niin kuin oikeassa paikassa oikeaan aikaan myöskin, että se no kyllä ei niin et ei ollut niinku kristallin kirkasta jo ennen varusmiespalveluksen hakemista, että niinku sille uralle olisit jäämässä, mutta se niinku ajatus kirkastui sit siinä aikana ilmeisesti. Joo, ei Joo. missään nimessä ollut. Noniin. Kyllä, Kyllä sitä oli ihan täysin oikeassa paikassa oikeaan aikaan. <laughs> no. tota, oli vaan niinku pieni, semmonen, pieni haave, että olisi niinku ihan makea juttu, no. mutta sit itsellä oli kuitenkin tuo palomiehen ammatti oli niinku siellä kirkkaampana mielessä. Mutta sitten kun tuli tuommoinen mahdollisuus, niin mä ajattelin, että no helvetti, miksei ja... Sitten kun, sit kun pääsi sinne, rupesi vertailemaan palkkatasoja, niin se... <tos> <tos> ehkä mä valitsen tätä taistelua sukeltaa niin. Ja brankkari Brank. sä saa tehty nyt tähän seikin jälkeen, että pääsit sitäkin unelmaa toteuttamaan. Niin, nyt. kyllä. Joo, no <coughs> Ei vitsi, mä kuuntelen täällä niin lumoutunut enää, että mä unohdin, mitä mun piti <coughs> kysyä suurin piirtein. Mutta mut hyvä, että puhuit tuosta nyt erkkareista ja etosta ja utista, niin voidaanko me vähän selventää näitä termejä? Koska, miten se me nyt niin menee? eli... Eli erikoisjääkri on nyt kuitenkin niin varsinaista sama asia. Sitten siellä kuitenkin, onko se niin, että se, se, eri, onko se nyt erikoisjoukkokurssi vai erikoisjääkärikurssi, se on kuitenkin se lähtöpiste nykyään niin kuin kaikille tälle. Joo. Onko mitään kattotermiä? Nyt mä meinaan koko ajan vahingossa, että itse täällä puhua erkkareista, kun mä tarkoitan... Niin kuin. No mä oon itsekin vähän pysynyt, tai pudonnut tuosta kehityksen kärrystä, kun se kun lähtee yksiköstä pois, niin on... Sen jälkeen niin täysin pimennossa, no en oikein tiedä oikeat tie, oikea termejä tällä hetkellä, että mikä, mikä on, mutta tavallaan eto, mitä osasto ja komppania muodostaa erikoisjoukot. Yeah. Ja hän on niin kuin paita ja perse kaikissa harjoituksissa, tehdään ihan täysin samoja juttuja, toinen vaan hyppää ja toisen siirtymämenetelmä on sitten tuo veden alla. Muuten niin kuin kaikki muut siirtymämenetelmät on ihan täysin sama ja duunit on ihan sama. Niin, josta okay. Operaatioissakin niin on operaatioita, missä on, tai suurin osa operaatioista on silleen, että sinne lähtee kumpikin ja joissain tapauksessa on sekoitettu jopa ryhmi. Joo, no niin se vastaat myös kysymykseen. on niinku täysin samanlaiset ja pitää ollakin. Joo, kun sitä mä menisin just kysyä kans, että onko niinku sellaisia tilanteita, mistä tavallaan niinku rakennetaan tarpeen mukaan kokonaisuuksia, missä yhdistellään molempia, mutta ilmeisesti asia on nimenomaan näin, että sieltä niin kuin voidaan yhdistää, yhdistää ja poimia tavallaan niin kuin puolelta ja etosta sitten niin kuin joo ja, joo ja Suomen erikoisjoukot on sinänsä niin, kuin niin pieni maa, niin hmm. pienet resurssit, niin meillä on tavallaan niin kuin todella hyvä niin kuin synergia kaikkien erikoisjoukkojen kanssa poliisin, rajan, puolustusvoimien, just maavoimat, merivoimat, niin kaikki tekee duuni tiiviisti keskenään ja on ollut myös operaatioita, missä meillä on ollut mukana ryhmissä poliisikarhuoperaattoreita ja erikoismerivartijajoukkueen joukkueen operaattoreita. Että, Juste. että, on kyllä mahdollisimman yksi, samanlaiset yksinkertaiset menetelmät ja toimintatavat ja, niin tota, sillä ollaan pystytty tekemään hyviä, hyvää yhteistyötä ja ihan sama tapahtuuko sitten Suomen sisällä tai Suomen ulkopuolella, niin pystytään tekemään Just yhteistyötä niin. kaikkien kanssa. Joo, joo. Vähän just tuosta niin tavallaan yhtenäistämisestä ja, ja siihen liittyen, niin, niin puhutaan vielä ihan hetki tuosta erkkarikurssista, niin itse kiinnostaa vähän just se, että mi miten niin kuin, tavallaan valmista tavaraa sieltä tavallaan niin kuin tulee toisesta päästä ulos, että kun sä käyt sen erkkarikurssin, niin, niin onko sitten niin kuin käsittääkseni osa sieltä porukasta sit niin kun ei jää puolustusvoimille vakituisesti tai ei, ei niin kun päädy etoon taikka erkkareihin, mutta tavallaan niin kun sen jälkeen, kun sä oot sen kurssin käynyt, niin onko sulla sit tavallaan kaikki valmiudet kuitenkin olemassa jompaan kumpaan porukkaan liittymiseen vai miten se homma toimii? Joo, eli valmiudet tavallaan on kumpaan tahansa sen erkkarikurssin jälkeen eli tota erikoisjoukkokurssin jälkeen, eli sieltä kun on valmistunut, ne ketä pääsääntöisesti on käynyt taistelusukelta ja koulutuksen pohjalle, ne hyvin suurella todennäköisyydellä päätyy myös sinne taistelusukelta puolelle, eli upineemme. Niin just. Ellei jotain ihan tota, että mä, helvetti mä halua tulla takaisin, <tos> <tos> se, semmoista, ei ole semmoista ei ole kyllä tullut. Ja, tota, ja sitten tietysti toisinpäin. Kyllä, Joo. Niin kuin, todennäköisesti ne, ketä tulee niin eliikon kautta sitten kurssille, niin päätyy myös sinne tota, Ne osaa purtaa lentokoneista jo. Niin Joo, kuin, kyllä. <laughs> tota, mutta sitten, jos sinne on tullut niin kuin, esimerkiksi henkilökuntaa, kantahenkilökuntaa, eli vanhoja kapiaisia suoraan sinne tai sitten reserviläisiä, ketä on hakenut sinne, niin Niillähän on se erikoisjoukko kurssi taustalla, ja sen jälkeen sitten käydään se, että jos taistelusukelta ei halua ja sinne pääsee, niin sinne, sinne todennäköisesti päätyy, jos, on, jos, se on pudonnut ennen kurssin päättymistä. Ja tota, sitten vaan niin joutuu käymään taistelusukelta kurssin sen jälkeen. Just, just. Se on sitten no niin. toinen temppu se. Aivan, aivan. Miten, pystytkö sä sitten heittämään konkreettiset esimerkkiä siitä tavallaan, että mitä mitä siellä kurssilla opitaan versus mitä joutuu ikään kuin jatko-opiskelemaan sitten vaikka yksikössä, jos mietitään jotain vaikka en tiedä, helikopteriyhteistoimintaa tyyppistä, niin varmaan, varmaan se perusteet opitaan, niin kuin, ainakin perustejuttuja opitaan sitten siellä kurssilla, että pystyy toimimaan, mutta varmaan sitten kuitenkin täytyy kuitenkin oman yksikön ja sitten se oman ryhmän tavoillekin sitten vielä oppia ja, ja näin, niin onko mitään esimerkkiä, millä konkretisoida tätä? Tuota? siis paljonkin esimerkkejä. Se on niin kuin kurssi on sitä varten, että siellä opitaan nimenomaan perusteet. Ihan niin kuin kaikesta ammunnasta, ajoneuvotoiminnasta, hyppäämisestä, pintauinnista, kaikista tota, boardin kiipeämisestä, ihan, ihan niin kuin kaikista opitaan tavallaan. Se on, vuosi on kuitenkin aika lyhyt aika ja siellä tulee mm, niin todella jep. paljon asiaa. Se on niin kuin pelkkää perustetta, mitä siellä tulee. Mutta sitten kun mennään siihen niin kuin hommaan, mitä sä teet niin kuin spesifisti, niin niin sit siellä syvennetään tietysti sitä, että ei siellä niinku kurssille esimerkiksi, jos lähdetään kiipeämään laivaa ylös, se on ehkä vaarallisin niinku kaikesta. Niinku su no sukeltaminen voi olla yksi semmoinen, että se niinku, siellä on tilanteita, missä voi, voi sitten jopa tota menettää surmaansa, mutta <laughs> mut <laughs> sitten tämä on kyllä niinku ehdottomasti toinen tämä niinku iso laivaa kiipeäminen. Joo. Kova Aallok, kovassa aallokossa yritetään kiipeä laivaan, niin siellä, tota, siellä sattuu ja tapahtuu, mutta sitten tuolla erikoisjoukko niin siellä opetaan niin perusteet. Siellä harjoitellaan sitä kiipeämistä, vedetään aluksi kuivanvetoja ja katsotaan, mitä se kiipeämistekniikka ja kaikki muu, mutta sitten siinä vaiheessa, kun ollaan yksikössä, niin sitten mennäänkin veneellä ja mennään vähän kelissä ja mennään tuolla esimerkiksi Ruotsin laivan kylkeen ja sitten sulla onkin jotain breaching-reppuun selässä tai lääkintäreppuun, niin ne onkin semmoisia sitten, että se onkin temppu päästä sieltä ylös. mutta sitä, sitä vartenhan niitä sit harjoitellaan siellä just. yksikössä aika paljon. Niin jos. Niin ketä sitä tekee, niin tekee aika paljon, että ne niinku syveltää just nimenomaan niitä taitoja. Aivan. Vielä viimeinen kysymys tuosta kurssiin liittyen, niin mitä, onko siellä sitten niinku kurssilaisten kesken kova kilpailu näistä paikoista, vai, vai onko se semmoinen, niinku, että sit ne, jotka sen kurssin hyväksytysti läpäisee, niin Aika lailla sitten myös voivat hakeutua Etoon tai Erkkareihin vai onko, onko siellä sitten niin kuin paljon porukkaa, jotka ei kurssin jälkeen saa, saa paikkaa näistä mestoista? No se vaihtelee kursseittain tietysti. Joo. Se on niin kuin siis vuoden kestävä työhaastattelu. <lacht> se, <lacht> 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 siellä katsotaan, katsotaan että mikä on niin kuin miehiä ja sitten siellä on kouluttajia. En tiedä miten tällä hetkellä, mutta itsekin on ollut siellä kouluttajana mukana. Eli siellä on niin kuin myös Etosta myös sieltä tuota, utipäästä, niin on kouluttaji. Totta kai siellä katsotaan, että ketä siellä on soveltuvia ja mihin hommiin ja millaisia niin äijät on muutenkin perusluonteeltaan, että jos okay. ne läpäisee sen koulutuksen, niin todennäköisesti ne on niin kuin kykeneväisiä tekemään sitä duunia ja saa paikan yksiköstä. Tai riippuu siitä, että paljon siellä on sillä hetkellä on niin kuin, tuota, paikkoja auki. Joo. No jos, kun sä mainitsit tuosta on kykeneväisyyden, niin onko semmoista niinku mitään tiettyä tavallaan muottia, mihin me voitaisiin asettaa suomalainen erikoisjoukko sotilasta? Mim, mimmonen niinku sellainen henkilö on vai onko se niinku vähän kuin me suomalaiset ylipäänsä, että meitä on vähän joka lähtöä ja, ja niinku monenlaista tyyppiä, niin päteekö se siellä kanssa onko se joku tietynlainen ihmistyyppi, joka siellä niinku dominoi? Ei ole, ei ole oikeastaan mitään semmoista niinku tietynlaista ihmistyyppiä. Kyllä sielläkin on niinku laidas laita että äijä pitää ollakin. Että, että se on ihan niin kuin duunimissa kaikki muutkin, että pitää olla erilaisia persoonia, ja pitää olla eri taustalla ja pitää olla eri osaamista siellä. Että, että siellä on kuitenkin niin paljon sitä asiaa, mitä tehdään, niin pitää esimerkiksi olla ajoneuvoja. Siellä on tosi paljon erilaisia ajoneuvoja, niin pitää olla henkilöitä, ketä on kiinnostunut ajoneuvoista ja semmoisia rasvanäppejä <laughs> mukana. Että, että, mutta se on, pätee niin kuin ihan joka hommaa siellä. Että, mutta se, että mikä yhdistää kaikki, niin on se, pitää olla semmoinen tiimi, tiimipelaaja, tiimityöskentelijä. se on kuitenkin kaikki, mitä siellä tehdään, niin tehdään yhdessä ryhmässä koko ajan. Ryhmä on semmoinen, että aika samanikäisiä äijiä. Se on vähän niin kuin tuommoinen lätkäjengi, mikä liikkuu paikasta toiseen, vietetään siellä, silloin kun ollaan yksikössä töissä, niin siellä nukutaan enemmän lusikassa äijien kanssa kuin oman vaimon kanssa. Että, et. Kyllä siinä niin Joo. tiimipelaaja pitää olla. No niin. Jos me hypätään tuosta erkkarikurssista eteenpäin, niin sitten kun sinne yksikköön päätyy, niin millaista se arki sitten on? Voit sä jonkun semmoisen esimerkki viikon tai esimerkki päivän tapase heittää, että onko se semmoista siistiä sisäduunia neljään vai tota, ryvetäänkö siellä menee kaiket päivät vai? Kyllä sitä siistiä sisäduuniakin. Jokaiseen duuniin liittyy paperitöitä ja kyllä sitä niin kuin tuossakin on. Joo. Että väliin se on 84. Silloin kun mä olin yksikössä töissä, niin silloin oli vähintään kerran kuukaudessa, oli viikon kestävä joku harjoitus. Et oltiin sitten niin kuin, tavallaan sotaharjoituksessa, harjoiteltiin asioita. Että pystytään esimerkiksi harjoittelemaan yöllä, yöllä operointia, ampumista, kaikkea näitä, mitä siellä ylipäätään tehdään. Niin suunnilleen viikko, viikko pois kuukaudesta harjoituksissa. Sitten saattoi olla, että tulee, oli semmoisia myös niin kuin monen viikon harjoitusputkia, että just sattui johonkin tiettyyn vuoden aikaan, niin oli tosi paljon harjoituksia, saattoi olla jotain kansainvälisiä harjoituksia, mihin lähettiin, mitkä oli kahden viikon mittaisia, ja sitten kun sieltä tultiin takaisin, niin alkoikin Suomessa joku harjoitus, mihin mentiin, että se oli kyllä tosi työpainotteista siellä eläminä. Sitten plus siihen kaikki operaatiot, mitä tuli, niin sitten saattoi olla, että johonkin väliin, väliin tuli sitten neljän kuukauden operaatio, että oltiin siellä sitten, ja... Töitä, töitä, töitä. Kyllä. Se oli, oikeasta, se oli oikeastaan se syy, minkä takia itekin joskus lähti siitä. Että alkoi niin. alkoi niin kuin, tavallaan se työn tekeminen oli kuitenkin niin kuin perhettä ja joo. siinä vaiheessa. Niin, niin meidän siis sanoi, että vaatii varmasti paljon venemistä myös kotijoukoilta tuommoinen duuni sitten. Mutta... No joo, vaatii. Ky ky kyllä täytyy sanoa, että oma vaimo on kovempi kuin itse ikinä. <tos> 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 kyllä <että> se perheen <coughs> pyörittämisen aikana, kun itse on pois, niin Kyllä. Hatun nosto sinne suuntaan. Ehdottomasti. Joo, mä oon ymmärtänyt, että niin kun jenkeilläkin on tämän suhteen ollut paljon, kun sitten niillä on näitä operaatioita paljon, ja kuitenkin niillä on vähän isompi puuli, mutta sitten kun tekee, tekevät vähän enemmän, niin sitten sielläkin on ollut tällaista, että, että ei ole tavallaan niin kun aina saatu kaikkia äijä siihen, siihen riviin niin sanotusti, kun kun alkaa olla niin paljon operaatiota, harjoitteluja, omaa treeniä ja kaikkea muuta, että sitten sieltä tulee loukkaantumista ja kaikkea väsymistä ja stressiä. Tota, se on varmaan semmoinen asia, mikä niinku siellä täytyy ottaa vähän niinku jokaisella tasolla tavalla huomioon siinä toiminnassa. Niin myöskin sitä, kun suunnittelee sitä, että kiinnostaisi tietää, että onkohan tämä tilanne muuttunut jotenkin nykyään. Joo, niin kiinnostaisi. <laughs> Kuten kuin sanottu, kun yksiköistä lähtee, niin poistuu siitä erikoisjoku kuplasta täysin. Just, ne, ne. ei niin. kuule mitään, mitä ei, tapahtuu. Ei, ei niin kuin jää mihinkään vanhaan ryhmän WhatsApp-ryhmiin, missä sitten vielä edelleen, edelleen <laughs> ja. niinku aikatauluja ja sun muita, että se ei <laughs> toimi ihan sillä tavalla. Onko äijät <laughs> lähes jonnekin? <laughs> <laughs> ei, ei ole semmoisia. Just niin. <laughs> Joo. Joo. Se on ehkä niinku turvallisuuden kannalta tai niin yleisen tämmöisen niin kuin turvallisuuden kannalta ihan hyvä tieto kans tietää, että se tosiaan on näin, että ei, ei sitä niin kuin tietoa valu joka suuntaan Kyllä, kyllä. Joo. No, mutta sä puhuit tuosta niin kuin esimerkiksi just ampumaharjoittelusta, niin nyt ihan vain esimerkkinä, että millaista se sitten niin kuin sen yksikön kesken on. Että, tota, vähän vaikea kuvitella, että siellä mennään katokseen ja ammuttaa ykköstä ja ampumataitotesti kakkosta perän jälkeen. Että, että tota, onko siinä mitä omia kommervenkkejä sitten? No on itse asiassa kyllä sitä aina pyritään. Se, se oli niinku lähtökohta, että sitä pyritään tekemään niissä varusteissa, missä tehdään sitä työtä. Et tuota, melkein niitä ampumataito testi ykkösiä ja muita niin alkoi kaipaamaan jossain vaiheessa. <hysy> Voitaisiko me joskus niin ampuu ihan, ihan vaan silleen, että on niinku paita päällä <hysy> ja sortsit jalassa, että olisi joskus siisti. Mutta tuota, aina joku helvetin reppuselässä tai liivit päällä tai jotain vastaavaa, mutta niinhän se pitää ollakin. Mm, se, että ei sitä opi ampumaan varsinkin silloin, kun sitä asetta käytetään, niin sitä käytetään aika kova stressin alla, paineen alla. Todennäköisesti jo pikkasen hikikin on penty operaatioalueelle ja on soluttauduttu kohteelle ja tehty kaiken näköisiä kuperkeikkoja, niin se voi olla, että siinä on kohtuu hiki siinä vaiheessa. Niin siellä piti myös ottaa sitä rasitusta alle ennen kuin ruvetaan ampumaan, että siihen tottuu. Ja, ja sitten sitä painoa. Niin, Train fight. Joo, joo. just näin lääkintämiehillä on lääkintäreppu selässä ja preachereilla on sitten vähän tota ja murtovälinettä ja kaikkea muuta. Et siinä on kyllä niin kuin aika paljon sitä kilkettä selässä kaikilla, niin niillä pitää sitten että tämä pitää pystyä ampua kaikilla varusteilla. Ja mielellään tarkasti ja hyvin. Niin, ja... kyllä. <laughs> Joo. Puhumattakaan sitten jostain tiedustelutehtävistä, missä on sitten niin kuin semmoista <laughs> Niin siinä se tehtävä on aika iso kuitenkin, mihin pitää pystyä. Että se ei ole niin oven, potkimista sisään, sisään ryntäämistä, vaan sit se voi olla vähän vaikka mitä, mitä sit voi joutua tekemään. Joo ja siis nimenomaan, että se, niinku, se on, yllättävän iso se laaja kirjo, että sehän on aina semmoinen niin mediaseksikas näkö kulmaa erikoisjoukkosotilla tehtävistä on se, että mennään tuolla tota, Navy Seal-tyyliin neljä jätkää mahdollisimman pienissä varusteissa tehdään jotain sisätilatoimintaa, niin se on kyllä kaukana siitä, että todennäköisesti sitä, sitä ennen on edeltänyt jo kohtelessoluttautumista soluttautumista ja kaikkea muuta, että mikä ollaan kävelty kymmenen kilsaa sinne tehtävälle ja muuta, että ne rinkat selässä ja kaikkea muuta. Just niin. Jos mainitsit tuossa just tota, niin jokaisen henkilökohtaisien tehtävien niin kuin toteuttamista, niin miten paljon siellä sitten niinku ryhmän sisällä tavallaan ristiin koulutetaan niitä asioita, onko se silleen, niin kuin, että jokainen ukko pystyy tavallaan toteuttamaan kaikkia ryhmän sisäisiä tehtäviä, kaikilla varmaan on totta kai niin kuin omat tonttinsa, mutta onko se sitten niin kuin, että siinä kohtaa, kun sä oot siinä ryhmässä mukana, niin sulla on se sun yksi pääasiallinen juttu ja sitä sä sitten teet hamaan tappiin asti vai tapahtuuko siellä sitten semmoista niin kuin tavallaan ristiin kouluttamista ja, ja niin kuin tehtävän vaihtumista kanssa? Joo, kyllä siellä on ristikouluttautumista ja sitä on itse asiassa aika paljonkin. Kaikkien pitää pystyä tekemään, tekemään kaikki duuna. Ei nyt tietenkään sillä tasolla, että jos sä olet niin medikki, niin kaikki olisi niin kuin sun tasolla, mutta se, että medikin lähtökohta on se, että se olisi kouluttanut sen oman ryhmänsä niin hyvin, kun se haluaa heidän <laughs> hoitavan sua. <laughs> jo, just niin, tota, se on niin kuin se lähtökohta tai, tai se, että jos just breacheri ottaa tai ryhmäjohtaja ottaa kopin jossain, niin sitten joku pystyy saman tien hyppää siihen pestiin ja alkaa, alkaa hanskaamaan sitä, että et kyllä siellä niin kuin kaikkien pitää pystyä toimimaan tavallaan kaikissa tehtävissä. Mutta se, että se, käy, niin kuin, se paras tietotaito löytyy sieltä. Et esimerkiksi lääkintätehtävissä, niin jos tulee tilanne, missä joudutaan lääkitseä jotain, tai tulee useampia potilaita, niin todennäköisesti se mies ottaa silloin johtovastuu koko hommasta, että että aletaan nyt tälle tehdään tätä ja tälle tehdään tätä ja laittakaa toi valmiiksi ja sitokaa toi. Ja... Niin siinä on joku, ketä katsoo sitä koko kokonaisuutta, ketä oikeasti tietää asioista jotain enemmänkin. Muut sitten hoitaa, muut on Niin just. Ja pakkohan on tunnetusti hyvä motivaattori, että, tuota, että kun tietää, että se, siinä on vaara, että sun täytyy joskus oikeasti osata tämä asia, että se ei ole vaan sellainen asia, mitä niin kuin kouluttaja joskus testaa sulta, vaan sun täytyy oikeasti osata tää, niin kyllä sinne varmaan niin kuin alkaa oppimaan myöskin kaiken näköisiä ja löytää itsestään uusia kykyjä. Kyllä, kyllä. Joo, joo. Kuuntelet Mighty Finland-podcastia. Jakso yhteistyössä Savotan ja Varustelekan kanssa. Miten sitten kuitenkin maailma muuttuu koko ajan ja tota, kaiken näköistä... Um, tapahtuu maailmalla koko ajan. Sanoin samaan asiaan nyt kahdella eri tavalla, olkaa hyvä. Että et... Ei jää nyt kellekään Ei, niin, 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 tota, Miten nämä vaikuttavat niin siihen harjoitteluun ja, ja tavallaan se, että, että maailmalla huomataan, että asia X on nyt tässä asiassa Y tosi hyvä, niin päätetäänkö se niin oman porukan kesken, että aiotaanko sitä niin harjoitella ja ottaa käyttöön vai onko siellä joku, siinä erikoisjoukkopumpussa vielä joku suurempi auktoriteetti, joka sanoo, että nyt muuten opettelette tämän, että jengi maailmalla on huomannut, että tämä asia on hyvä. Ja muuttuuko ne, muuttuuko ne niin hyvinkin usein ne asiat, mitä täytyy sitten harjoitella? Nyt heitit paha. <laughs> tuota, siis tulee tietysti uusi tuuli, mitä huomataan, että, että, on toiminut tai tulee joltain toiselta, toiselta maalta, että nyt tapahtui tällaista Irakin operaatioissa ja tämä oli niin kuin tämä, mihin niin kuin painotetaan esimerkiksi lääkinnän puolella on tullut paljon. Se on nyt hoidettu niin paljon. Siis mä oon niin medikkinä ollut tuossa pitkään viimeisen vuoden. Oli, oli tota, tehtävissä ennen kuin lähdin pois yksiköstä, niin sen takia mä jauhan koko ajan tätä medikkiasiaa, mutta se on, se, se on esimerkiksi semmoinen, että siitä tulee paljon tietoa, kun mm. sitä tehdään niin kuin maailmalla. Just Sitten tulee uusia välineitä ja niitä pyritään jalkauttaa ja se yhteistyö niin kuin varsinkin NATO-maiden kesken niin on, on tota, tosi hyvä. Niin aina uusilla kursseilla sitä pyritään jalkauttaa sitä uutta tietoa. Että nyt huomattikin tämä, että siellä onkin paineilmarinnaton on sinne kärkeen, minkä takia tota, kuolleisuus niin rintakehävammoissa on, on näin isoja. Niin sitten sitä pyritään, mm. pyritään tavallaan muokkaamaan sitä omaa koulutusta ja omaa osaamista sen mukaan. Just niin ja varmaan tulee takaisin vähän siihenkin, että tietyillä mailla niin tapahtuu aika paljon eri paikoissa koko ajan, niin sitä dataa tulee tavallaan tosi paljon, sitten voidaan, voidaan niinku oikeasti alkaa huomata sitten, että hei tämä asia voisi toimia paremmin ja tästä voisi meidän kumppanitkin olla kiinnostuneita. Joo ja se on niin ja sitä dataa kerätään Joo. sen Joo. takia, että voidaan kehittyä. Varsinkin erikoisjoukkopuolella, niin se on niin kuin, Aina kaikista pyritään tekemään niin kuin, tavallaan semmoista lessons learned, mitkä on toiminut, mitkä ei, ettei niin kuin, saa hakata sitä päätä siihen samaan mäntyyn niin kuin koko ne. ajan, vaan pyritään kehittyä niin sotilaina ja yksikkönä. Ja, et, tota, Joo. Ollaan mahdollisimman hyviä. Onko sitten niin näillä monikansallisilla harjoituksilla, onko niillä iso rooli tässä tiedon kulussa niin kuin, eri valtioiden välisten toimijoiden kesken, vai tuleeko se tieto sitten? niin kuin sateleeko se muuta kautta kurssejen kautta, vai onko sitten tosiaan niin kuin silleen, että ihan päästään siellä tavallaan ruohonjuuritasolla, jos voidaan sanoa sillä tavalla niin kuin ihan face-to-face vaihtaa sitä informaatiota ja että hei hetkinen, että te teette asioita tällä tavalla, että mikä on peruste sille, että te teette asiat näin, vai mitä kautta se tulee? Siis toihan on yksi niin kuin parasta antia kansainvälisissä harjoituksissa, että päästään just nimenomaan operaattoreiden kesken juttelemaan, että miksi sulla on muuten, miksi sulla on kamat kamat tolleen. <laughs> <laughs> niin tota, se on, se on just sitä parasta antia niin niissä. Ja kun harjoitellaan kimpassa, niin joillain saattaa olla pikkasen eri toimintatavat riippuen siitä, että missä päin maapallo maapalloon ne tulee, että, tai missä ne on operoinut, mitkä on niiden tehtävät. Niin. Aivan. Joo, kyllä niillä on iso merkitys. Mutta sitten on myös näillä tota, NATO-kursseilla ja muilla tällaisilla, missä paljon operaattorit käy, niin niillä on iso merkitys kanssa tiedokulkuun osaamiseen. Okei, no joo. Puhutaan sitten tuota tuommoisesta niin kuin, tai vähän puhuttiinkin siitä, että millainen, millainen on semmoinen suomalainen erikoisjoukko sotilas ja millaisia luonteenpiirteitä siellä tarvitaan. Mutta siellä nyt olla semmoinen, niin kuin, jos haluaisi hakea nyt jo, tota, kurssille, niin tarviko olla superihminen? Tarviiko olla sillä, että onko oksin 3454 metriä Cooperissa evakuointinukke kainalossa ja tulee johdolle täytyy samalla antaa sitten koordinaatteja tämmöistä vai tota, voiko niin kuin, kannattaako, sinne niin kuin normaali ihminen hakea vai täytyykö olla tämmöisiä superkykyjä? No siis ei missään nimessä tarvi olla mitään superkykyjä, että, että tota, niin kuin sanottu, niin tämä on duuni, missä, missä niin kuin muutkin duunit on, että tietysti hyvä kunto pitää olla. Sehän on niinku vaatimus siellä pääsykokeessakin jo testataan heti sillä just nimenomaan siinä Cooperilla. Se on ensimmäinen, mikä siellä on. Ja niin, sillä testataan se fyysinen suorituskyky ja se jatkuu sen useamman päivän testit siellä. Riippuu minne hakee, hakeeko taistelusukataan kurssille vai erikoisjoukkokurssille, että hyvästä kunnosta on hyötyä. Pystyt toimimaan paljon paremmin, jos on hyvä fyysinen kunto. Pää toimii paljon paremmin ja ei me ihan tilttiin sitten. Ja tuota, se on oikeastaan niin kuin pääsykokeiden tarkoituskin, että niissä se, niin se ei, niin kuin pysty feikkaamaan. No. Se on, sieltä haetaan se oikea ihminen esille, mikä sä oot siinä vaiheessa, kun meet pääsykokeeseen ja tarpeeksi fyysistä rasitusta, niin alkaa tulee oikeat luonteenpiirteet esille. Niin se Hyvällä fyysisellä kunnolla on, on iso merkitys siihen, että kyllä jos, jos on hakeminen mielessä, niin kannattaa treenata. Si, siihen ennen kaikkea. <laughs> kyllä, <laughs> mutta ei missään nimessä yli ihminen tarvitse olla, että et temput opitaan vasta myöhemmin. Ja se on oikeastaan se, että, että on niinku, pää on kunnossa ja kroppa on kunnossa, niin se riittää. Just näin. Joo, eli ei tarvitse olla tämmöinen, kun me taidettiin viime tuotantokaudelle sivuta aihetta, kun Jenkeistä – tuli uutisia, että siellä on joku kaveri, joka on neivisiili ollut ja sen jälkeen se meni lääkikseen, luki sen lääkäriksi. Ja nyt Harvardista. se on tällä hetkellä Niin Harvardista aivan, niin nyt se on tällä hetkellä astronautti. Mm -hmm. kaikkien ei tarvitse niin siihen, sille tasolle ei tarvitse yltää välttämättä. Joo. Joo, ei tarvitse. <laughs> Hyvä, <laughs> tietää. En tiedä, aionko silti <laughs> Okei, okay, mutta me sivuttiin vähän tätä aihetta jo niin kuin kansainvälisistä harjoituksista ja kansallisten kumppaneiden kanssa harjoittelemisesta. Niin onko se, onko se miten, osa, miten iso osa sitä niin kuin arkea tavallaan? Tuleeko niitä harjoituksia usein ja, ja voitko vähän avata kenen kanssa ja miten siellä niin kuin suomalaiset vertautuu? No siis useiden maiden kanssa ja useiden eri yksiköiden kanssa on esimerkiksi harjoitellut ja niitä tulee niin kuin kansainvälisiä harjoituksia. En tiedä paljon niitä on nyt tällä hetkellä yksiköillä, mutta niitä tulee kyllä niin kuin vuositasolla muutamia. Oli silloin, kun mä olin töissä. Ja tota, riippuen aiheesta ja järjestäjistä, että mikä, mikä siellä on teemana. Mutta tota, on varmaan muutama yksikkö, mitä kenen kanssa ei ole harjoitellut just, tota, siilien eri, eri tota, tiimien kanssa on nähnyt, mutta en ole no dev Niiden kanssa ei ole päässyt harjoittelemaan, kun ei ne paljon kansainvälisiä harjoituksia mene, ne ei kerkeä, joo. kun ne tekee töitä niin paljon. <tuh> ne just. ja sitten Delta taitaa olla myös sellainen, että sen, sen, kanssa en ole päässyt harjoittelemaan, mutta melkein kaikki muut on kyllä niin kuin SPS, ja Norjan yksiköt ja pitkä on niin kuin ihan maailman kärki, kärkiyksiköitä, kromit muut, niin niiden kanssa on päässyt kyllä harjoittelemaan. Ja kyllä suomalaisten taitotaso on hyvä. Se on todella hyvä. Ja Joo. se, minkä takia se on hyvä, niin suomalaiset ero siinä työntekemisen kulttuurissa ja mentaliteetissa, mikä on niin kuin ihan kaikissa duuneissa, on se sitten mikä tahansa, niin suomalaiset on vaan aika kovaa huutoa, koska ne tekee niin pyytetön työtä. Ja sitten on se niin kuin tietynlainen suomalainen nöyryys, Koko ajan ollaan sitä mieltä, että me ollaan niin paskoja. <coughs> niin mutta sitten kun mennään johonkin kansainväliseen harjoitukseen, niin tuomataan, että itse asiassa me ei ollakaan niin paskoja. Me ollaan itse asiassa aika hyviä tässä. <coughs> Joo, mutta se on, se on vähän tämmöinen asia, mistä me ollaan tässä laskettukin leikkiä jo, jo aikaisemmissakin jaksoissa. Et kun aina tuntuu, että oli se asia mikä tahansa ja kenen tahansa kanssa treenataan, olisi sitten siis niinku erikoisjoukot tai, tai varusmiehet tai reserviläiset, niin aina se viesti, mikä tulee tuolta, pääsikunnan suunnasta on se, että joukko on vertailukelpoinen tai, tai niin kuin pärjää vertailussa muille, mutta ei, niin kuin, ei, ei, ikinä kyllä mitään ylimääräisiä ylisanoja tule, mutta se on hyvä tietää tosiaan. Että. Joo, kyllä niin kuin oma, omasta näkökulmasta niin pärjätään äärimmäisen hyvin muille. Ja se, missä me ollaan niin kuin tosi hyvin, no tietysti tässä nyt itse taistelusukeltajana olleena, niin pystyy sanomaan, mutta sukeltaminen on kyllä semmoinen, että suomalaisilla on niin kuin kansainvälisellä tasolla niin kuin Ollaan todella hyvin. Arveen. Varmasti johtuu siitä, että jos katsoo tuota Suomen merivettä, miltä se näyttää, niin jos tuommoisessa kahvikupis, pystyy sukeltaan, niin sitten. Tulee varmasti jost... pystyy tuolta tuota kirkkaampi <coughs> vesissä sukeltaan. <coughs> niin, se, se voi se olla vähän vaikeampi, sitten, jos tulee jostain Kalifornian rannikolta jostain kirkkaista vesistä, niin sitten voi olla vähän tota... ilkeä herätys tuossa Itämeressä. <tos> <tos> Joo, se, Sieltä ne on tullut Kalifornian rannikolta tänne Suomeen treenaamaan just sen takia, kun täällä ei niin kuin näe mitään ja siellä näkee kaiken. Joo. Niin tota. Ja sitten täällä on vielä kylmä vesi, mikä aiheuttaa niin kuin tosi paljon haasteita, niin me ollaan kyllä suomalaisen, tai suomalaiset on niin kuin todella korkealla tasolla niin tuossa sukeltamisessa. No niin. Mutta myös, myös, kaikissa muissakin kyllä se on aina, tota, oli positiivista huomata kansainvälisissä että kun suomalaiset on niin nöyriä, sitten sinne tulee tuota, esimerkiksi joku jenkki, jenkki tuota, että osaa niin kaikesta kaikkea. Sitten kun aletaan tekemään hommia, niin sitten huomataankin, että me ollaan ihan saman levelin, <hysy> vaikka tämä, tämä jäbä on ollut aika pitkään operaattorina ja ollut aika monessa operaatiossa mukana. Ja, mutta sitten suomalainen, suomalainen tosiaan tuo työkulttuuri on vähän erilainen. Että. Aivan. Joo, siis se oli hyvä joskus seuraa joskus laittaa meille viestiä, kun me jotain postattiin tuota erikoisjoukosta ja se kysyisi sitten ihan vaan siinä, että, että mikä on meidän, meidän näkökulma tai meidän mielipide tähän, että on, niin onko suomalaiset erikoisjoukot hyviä, pärjääkö ne niin kuin ja sit ainin, Se oli musta hassu kysymys, koska mä ajattelin että tietysti, että totta kai, mutta sitten niin kuin, sit vasta siinä havahduin siihen että joku saattaa ajatella, että et, ei välttämättä. Et, niin, tota, tai, että kun ei ole mitään tarttumapintaa. No kun... Ei, ei meidän äijistä ole Hollywood-leffoja tehty valitettavasti ainakaan vielä. <laughs> ei ole. Se, mikä on niinku erona kaikkiin muihin on se, että aika moni on tehnyt omasta yksiköstään brändin. Joo. Just niin kuin Navy Sealit, Sassit, SPS, Delta Force, kaikki tällaiset. Kyllä. Ja ne on, niinku, ne on semmoisia kulttihahmoja, brändejä, mistä on tehty leffoja. Ja sehän on niinku se, että minkä takia ne saa myös paljon hakijoita. Mm, kyllä. kun ne luo itsestään semmoisen niinku hahmon yksikkönä, niin kaikki katsoo silleen, että uu, uh, makea olla tuolla. Totta kai se on makea. Se niinku, voin sanoa, että se on niinku poikamiehen unelma duuni, mitä voi tehdä. <laughs> mm. niin. Mutta se on sääli, että suomalaiset ei tee sitä, Jep. koska Joo. se, se näkyy suoraan taas sitten hakijamäärässä. Eihän niin su suurin osa suomalaisista ei edes tiedä, että Suomella on erikoisjoukot. Moni on tullut silleen, että että onko niinku Suomella erikoisjoukot. No, kyllä, me, <laughs> kyllä me on kai. Itse asiassa. Et, aika hyvätkin vielä. Jaa. No. Et, olis tiedny, niin olis voinut hakea, kun olisi tiennyt, jos Moni joskus hakee, kun siihen oli mahdollisuus. Niin. Niin, toivottavasti niinku, esimerkiksi teidänkin ansiosta me. sana leviä, että <laughs> meillä on erikoisjoukot, ja sinne kannattaa hakea. Joo, mielellään levitetään tätä sanaa kyllä. Mun ymmärtääkseni, tässä viimeisimmälle erikoissukkukurssille haki tavallisesti enemmän jengiä. Uskoisin, että korona-aika on Loistava. jotenkin vaikuttanut, että on, on tuota Ihmiset on masentuneet. Ihmiset <laughs> suuntaa elämälle. Mikäänhän ei tietysti sanoa, sano, että se niin kuin, materiaali olisi välttämättä ollut yhtään parempaa, mutta... Mutta siis ole. laajasta materiaalista voi poimia ne kaikista parhaimmat. Niin, niin just just sehän, on Joo. nimenomaan optimitilanne, että Kyllä. päästään valitsemaan, ja otetaan vain kaikkea, jotka, jotka niinku seulalla läpi tippuu. Just Joo, niin. just näin. Niin no niin. Niin tätäkin, me nyt ollaan tavallaan jo sivuttu tässä jonkun verran tätä kysymystä, mutta pystyt sä sanomaan mitään niinku prosenttilukea, en tiedä millä mittarilla tätä pitäisi mitata, mutta et niinku mä oletan ainakin, että aika isolla osalla meidän kuulijoista, jotka nyt tosiaan tietää sen, että Suomella on erikoisjoukot, niin olettaa, että se ulkomaalla, ulkomailla tapahtuva toiminta rajoittuu aika lailla pelkästään harjoitustoimintaan, mutta niin kuin millä suhdeluvuilla tavallaan niin kuin se toiminta on harjoittelua versus sit sitä niin kuin kovaa toimintaa, jos tämmöistä termiä voidaan käyttää? No siis suhdeluvut, operaatiot versus harjoittelu on, on varmasti, että 90 prosenttia harjoitellaan ja Joo. 10 prosenttia tehdään sit sitä niin kuin niinku duuni. Et, onhan sekin duuni, kun harjoitellaan, mutta se on, se on mä sanoinkin tuossa alussa, että se on semmoinen niinku lätkäjoukkue, mutta mut tämä lätkäjoukkue on se, että ei ole, joka viikonloppu, ei ole sitä peli. Et se peli on sitten ehkä niinku kerran vuodessa, kerran kahteen vuoteen tai jotain, että se, se, on niinku sen duunin semmoinen, Harjoittelemalla tulee hyviä, mutta se, että Kyllä, ne operaatiotkin ainakin motivoi, ainakin omalla kohdalla, motivoi aika paljon, että, että pääsisi, pääsisi sinne tuota peleihin Aivan. vähän useammin, mutta, mutta eihän se ole tietenkään niin kuin, niin kuin mahdollista eikä toivottavaakaan, että siellä koko ajan oltaisiin samalla tasolla, mitä jotkut yksiköt siellä pyörii. Niin se on ihan hyvä, että suomalaisilla on tämän verran, mitä nyt on ollut. Mutta just varmaan kuitenkin sinällään sitä taitotasoa on varmaan paras kuitenkin mitata niillä, niillä NS kovilla operaatioilla. Mutta onko nämä sitten nämä niin kuin, tai onko niistä... Ootapas nyt, kun mä haen tämän ajatuksen jotenkin vähän takaisin. Nämä harjoitukset ensinnäkin, mitä, mitä erikoisjoukolla on, niin onko ne kuitenkin niin kuin, sillä tavalla kuitenkin kovia harjoituksia, että niissä pystytään oikeasti testaamaan sitä joukon toimintaa. Vai onko ne vähän semmoista niin kuin rutiinia, että käydään vähän pitämässä kontaktia näihin ja vähän reenaillaan, vai onko se niin semmoinen osaamisen mittari oikeasti? Ja, tai, niin. no, tämäkin riippuu ihan harjoituksen luonteesta, mutta kyllä siellä on aina osaamisen mittareita silleen, että siellä pyritään tekemään, on harjoitusjakso, missä harjoitellaan aksisinomaisesti. Esimerkiksi joku kahden viikon harjoitus voidaan jakaa sille, että siinä on ensimmäinen viikko on sitä äksisi harjoitusta käydä ampumassa paljon ja tehdään semmoisia niin kuin käden niin sanotusti. Ja tuota, sitten toinen viikko tehdään joka viikon tehtävä operaatio. Että missä sitten mitataan se, että mikä, mikä on niin oma taitotaso siinä tehtävässä ja kuinka vihkoa se meni vai menikö ollenkaan vihkoa ja onnistuttiinko. Ja, et tuota, sekä että riippuu ihan harjoituksen luonteesta. Yleensä kansainväliset harjoitukset muun muassa rakentuu tälleen. Siellä on tavallaan se on harjoitusjakso ja sitten on toimintajakso, missä sitten tehdään yhdessä operaatio muiden joukkojen kanssa. Kuuntelet Mighty Finland podcastia. Jakso tuotetaan yhteistyössä Savotan ja Varustelekan kanssa. Miten kun sä oot puhunut siitä, että tota, Tämä on niin kuin parasta, mitä voi tehdä housut jalassa ja varmaan taisteluslukeltajana toisinaan myöskin ilman housuja, niin, niin tota, mikä, mikä siinä niin erikoisjokka noin, mikä siinä oli niin parasta sinällään niin kuin isossa kuvassa? Varmaan niin kuin voisin kuvitella aika tiukka yhteisö, pääsee tekemään siistejä juttuja. Kyllä sinun parasta on se työporukka, ehdottomasti. Se on niin kuin, niin kuin, se on niin kova se seula, millä sinne mennään sinne yksiköihin, että siellä on täysin niin samahenkistä saman ikäistä, sama henkistä porukkaa, niin se on, se on makea olla duunissa. Kyllä niin kuin joka päivä, kun meni töihin, niin oli, oli, kiva mennä siihen siellä. poikaporukkaan töihin ja tota, heittää sitä omaa jerryä. Ja... Joo, siinä ollaan niin kuin kirjaimellisesti samassa veneessä siinä porukassa. No, no siinä ollaan ja sitten kun se vielä niin kuin, ei ole toista semmoista porukkaa, mikä hitsautuu niin hyvin yhteen, että siellä on tosiaan koetaan niin paljon yhdessä. Niin operaatioilla kuin sitten näissä harjoituksissa ja on, on raffejakin, harjoituksia, mm. raffejakin harjoituksia, missä sitten oikeasti koetellaan sitä päätä ja koetellaan omaa fyysistä kuntoa ja selviytymistaitoa ja kaikkea tällaista. Ja sitten kun se tehdään yhdessä, niin paskat kokemukset yhdistää aika hyvin to, niin kuin Joo, toisiaan. Kyllä. Että se, mm. Sitten kun ne on koettu yhdessä, niin se, se on niin tiivis porukka, että niin kuin, ei ole enää semmoista asiaa, mitä ei olisi tavallaan niin kuin, kokenut sen jengin kanssa. Että, aivan. Alustaisi sanokin, että siellä on niin kuin, niiden jätkien kanssa nukkuu enemmän lukikassa kuin oma vaimon, niin se kertoo aika paljon siitä, että miten, millainen se työporukka on sitten, kun siellä yksikössä on sisällä. Joo. On, onko se sitten, kun uusi kaveri tulee yksikköön sisälle, niin onko se, onko se, tota, se aivan jäätävää mankeliin siinä saman tien, otetaan luulot pois vai tota, saako semmosen semmoisen niin lämpimän tervetuloa sinne vai mitä uudelle kaverille siinä käy? No kyllä se saa lämpimän joo, kyllä se saa lämpimän vastaanoton mutta kyllä se tota, vuoden nauttii FNG-roolista fucking new guy. <tos> <tos> se on tota mutta se on se jokainen on käynyt sen läpi niin se, kyllä. ja uusi jätkä kun tulee yksikkö, se tietää sen se, no, katsotaan, että onpas yksikkö vähän likasen näköinen, että löytyisikö meitä ketään, ketä. Kun <coughs> vähän luututa, että olisiko ketään FNG, -tään. siellä on aina lapa pystyssä, joo joo, mä hoidan, mä hoidan. <coughs> kyllä, toimii. kyllä, joo joo, joo mutta se, se, on, se kuuluu siihen ensimmäisen vuoden juttuun. Että. Just niin. No mitä sitten nyt tosiaan, oot, oot lisäksi sä oot myös yrittäjä, niin, niin mitä oppeissa nyt oot saanut sitten vaikka yrityselämään sun erikoisjoukkotaustasta? No, tota, no varmaan semmoista tota, periksi antamattomuutta on, on se, niin kuin, että jos jotain oikeasti haluaa, niin sen eteen myös sen uskoo ylipäätään, että se pystyy tekemään. Ja, tota, ja sitten se, että jos vaan tekee tarpeeksi tuuni siihen niin kyllä kaikki, kaikki, saa onnistumaan. Että, kyllä, mä, se... kyllä, mä, sanoisin, että se on semmoinen, mikä sieltä on kyllä oppinut, että <laughs> kantapää kautta. Että. Joo. No se on harvinaisen hyvä oppi saada ja just sen kautta pystyy varmaan luottaa itseensä myös aika monessa tilanteessa sitten. Joo, Joo. kyllä. Joo, jaksaa vaan puskea. Se on monta kertaa kaikissa, aika monta pääsykoetta ja tällaista on käynyt läpi ja sitten vielä tota, kun on yksikköihin mennyt duuniin ja siellä tulee tietynlaisia harjoituksia, niin sit vaan, kyllä tämä kohta loppuu. Kyllä tämä jossain vaiheessa loppuu ja sitten kun on kolme päivää mennyt, niin kyllä tämä loppuu. kun mä vähän, niin tämä loppuu. Nyt se on, ne on semmoisia paikkoja, mikä on kyllä niin kuin opettanut aika paljon. Että... On näin ennenkin loppunut. Joo, joo. Just Toi on itse asiassa semmoinen juttu, minkä mä kuulun yhden äliikon käyneen kaverin joskus sanovan, että siellähän oppii, että, tota, että aina löytyy uusi vaihe. Sitten mä tätä aina itselleni toistella jossain kertauksissa. Sitten mä aina pohdin, että milloinkohan muut loppuu vaihteet kesken tässä. Joo, ne, ne on vaan hitaammat vaihteet. Niin just näin. Äijä vaan hidastuin. Toivon vaan, että vaihteet, vaihteet ei lopu kokonaan. Just näin. Että ei tummu ihan kokonaan. Miten se oliks niin kuin sitten siirtyminen siviile sitten tai tuota brankkareksi sitten niin kuin helppoa tai vaikeaa. ja kaipaat sitten, niin kuin, tai kaipasitko? Ehkä nyt, nyt, nyt on varmaan sen verran aikaa kulunut jo, että tuota, nyt ei ehkä kovaa kaipaista näin, mutta oliko se sitten, sanoitkin tosi yhdessä vaiheessa, että kuulit operaatiosta, niin sitten sit No sehän meni, sehän meni silleen, että oli tuossa 12 vuotta kerran ole jo yksikössä ja oli, oli tosiaan niin kuin, mä olin niin, viimeisen vuoden oli ryhmäjohtajana siinä, mä olin jotenkin sille omalle tekemiselle niin kriittinen, tai ryhmän tekemiselle ja yksinkön kehittymiselle ja kaikille. Ja sit, kun oli perhettä, niin mä arvostin niin paljon sitä perheaikaa myös, että, että mua jotenkin turhautti suunnattomasti, kun joutui menee sellaisiin harjoituksiin, mistä me ei saada niin operaattorina yksikkönä, ei saada niin uutta tietoa, vaan sitten mennään niin vaan harjoituksen vuoksi. Edustamaan tavallaan. Edustamaan. Niin, niin tuossa vaiheessa, kun ammattia tehdään niin tuolla tasolla, niin pitää pystyä sanoa, että me, me ei, niin me ei tarvi mennä tähän, että nyt otetaan näille aikaa, koska nyt ne on ollut esimerkiksi kuuden viikon harjoitusputkella, niin me jätetään tämä kuudes viikko pois, että ne saisi olla viikon perheen kanssa, tehdä siitä kasista neljä duunia. Niin tota. Sitten kun huomasi, että itse, itse rupeaa olemaan, että se enemmän jarruna kuin, jarruna kuin sitten kehittää oli sitten nuorempaa kaveria, kello oli aika paljon intoa, niin mä ajattelin, että ehkä, ehkä tämä oli sitten tässä, että mä rupean katsoa muita. Missä mä saisin olla enemmän kotona ja se ei mennyt sitten ihan putkeen, mä löysin itse sitten sit tuolta tuota, niin sanotusti turvallisuusalalta siviilisektorilta ja päädyin Afganistaniin taas. Suomen, Suomen turvamieheksi olin siellä sitten yhdeksän kuukautta ja Raavi siellä päättää, että ei tämä tosiaan mennyt ihan putkeen. Mun piti olla enemmän himasti, nyt niin vähemmän himasti. <coughs> tota. Mutta siellä lomat meni silleen, että mä pääsin lomien aikana hakemaan tuonne Helsingin pelastuskouluun. ajattelin, että tämä on, on, se, mihin mä joskus silloin halusin. Ja paljon kavereita nyt siellä duunissa ja vanhoja kavereita tuolta etostakin. Ja kaikki on vaan duuni. Että se on semmoinen työ, missä tota, aikaisemmin kun on harjoitellut tekemään sitä duunia, niin tuolta tehdään sitä duunia silleen, että tota, harjoitellaan silloin kun kertaa pelastuslaitoksella, että tavallaan se moodi kääntyy ihan täysin päälailleen. Se on varmaan Mut, ihan kivakin fiilis, että pääsee niinku, niinku tekemään vähän ikään kuin. Joo, ja tavallaan. se tekeminen on täysin erilaista. Se on niinku, se on, se on makea fiilis. joo, pääsin tosiaan hakemaan sieltä lomia aikana ja pääsin kouluun. Ja se olikin jännä kokemus tälle 33-vuotiaana, kun lähtee uudestaan koulupenkillä. Ja mulla oli sunnuntaina, oli lennot Afganistanista pois ja maanantaina alkoi pelastuskoulu. Ja päädyin sinne luokkaan istuja ja katsoin, että jumalauta, että onkohan tämä mun juttu ollenkaan. No katsotaan, annetaan, annetaan, aikaa. Mutta kyllä se, sekin on kouluna semmoinen, että se on niin, kuin niin käytännönläheinen koulu ja ihan samanlainen porukka tavallaan. Nekin on käynyt tietynlaisen niinku seulan läpi, niin ja tosi hyvä jengi ja tykkäsi koulusta. Niin nyt on palomiehenä sitten. Eli oli, oli ehdottoman niinku sen arvoinen, sen arvonen siirtymästä. Oli, oli. Joo. Joo. Joo siis hyvä, mitä sanoit tuosta niinku, niinku, harjoittelusta ja sen niinku, tavallaan siitä tai siis mun mielestä niin kuin tarkoituksenmukaisuus on aina tärkeää noissa hommissa. Et en voi missään nimessä tietenkään itse verrata mitään oma, omiin harjoituksiin, missä, missä, käy niin kuin siihen mankeliin, missä sä oot pyörinyt varmasti. Mutta kyllä mä ainakin huomaan siinä sen, että mä ärsyttää, jos sitä harjoitusta ei ole, niin kuin, se ei ole niin kuin tarkoituksenmukainen. Tai jos siellä niin kuin oikeasti ihan jotain pilipalitouhua tehdään, niin se on tärkeää noissa hommissa niin kuin jälleen kerran jokaisella tasolla ymmärtää, että se, on niin kuin, se aika on pois jostain muualta. Joo, ja joo. Niin kuin harjoittelu, ihan vaan harjoittelun vuoksi, koska harjoittelu on kivaa ja se voidaan johonkin Excelin kirjoittaa sitten, niin se ei ole vörtti. Joo, koskaan ei, ole, koskaan ei voi harjoitella liikaa. Mutta se, että jos se harjoitus on semmoinen, että se ei palvele sitä sun, sun ammattia tai sitä, mihin sä oot niin ku, minkä takia sä sitä harjoitusta teet, niin silloin kannattaa mieluummin pysähtyä ja hetkeä ehkä niinku että pitäisikö vähän muuttaa tätä harjoitusta, että se rupeaa palvelemaan meitä, niin se on se on semmoinen, mitä niinku tuolla tasolla pitäisi tehdä, niinku olla itse kriittinen niiden harjoitusten suhteen ja tehdä niinku siitä harjoituksesta entistä parempi. Jos ei se palvele, niin sitten sen tekee semmoiseksi, että se palvelee se harjoitus. Niin tota, tota pitäisi. Ja toivottavasti on muuttunut tällä hetkellä. minulla no mä olisin kysymys, että tuliko sulla semmoinen olo, että sitä alettiin ehkä ymmärtää PV-ssä sun aikana jossain määrin vai oliko se niin mankeli ja mankelin perään vaan? No ei ainakaan siinä vaiheessa, kun mä lähdin pois, niin ei, ei ymmärretty, koska sieltä tulee, se on niin hierarkinen se järjestelmä ja jos sieltä joku, joku sanoo, että tähän harjoitukseen erikoistoimintaosasto osallistuu tähän harjoitukseen ja heidän rooli on tämä, niin sitten se on, sit se, on niin kuin se, Ja sitten kun siellä ei kukaan niin uskalla hyppiä toisen varpaille, sanoo, että nyt me ei otetakaan tätä, että tai voidaanko me niin muuttaa, että me otettaisikin niin tämmöinen tehtävä, niin siellä ei vaan niin ei ainakaan silloin ollut vielä bolsi tarpeeksi niinku sanoa sinne ylemmälle portaalle, että me ei oteta tuota hommaa. Mutta toivottavasti on muuttunut. Kiinnostaisi tietää, että täytyy, täytyy jopa jossain <laughs> vaiheessa kaivella vähän tuolta, tuolta että saadaanko me, saadaanko me tähän jotain tietoa. Okei, kevenen tähän vähän tuota, tänne Päästään pikkuhiljaa haastattelun loppupuolelle, niin tota, mikä sun tämmöinen tehtävällä, niin joku tämmöinen lempiruoka sun TST-muodon pussissa, tai joku semmoinen herkku, mikä piti olla mukana. oliko mitään sellaista, joka niinku vedettiin sieltä niinku viime hetkellä sitten, kun meinaa motivaatio karata? Niin? Tosi vaikea kysymys. Mä itse kokkaan paljon ja arvostan ruokaa aika paljon, ja joku seuraakin. IG-puolella, niin mulla on enemmän ruokapoustauksia kuin mitään muuta siellä, että ei ollut tosiaan mitään makuelämyksiä nämä. mutta tota, kyllä siellä nämä reaalimuonat, reaali niin kyllä ne aikamoista herkkua oli verrattuna siihen aikaisempaan paskaan, mitä se oli tarjolla. Että. <h floors> Eli siinä tapahtui jotain eh kehitystä kuitenkin? siinä tapahtui, joo. Okay. Silloin kun mä menin Inttiin, niin siellä oli näitä kasvispasta bananilla <haved> sötkötyksiä, niin. Miettii, että mä mieluummin kuolen nälkästä, kun mä tätä paskaa, että miten joku keksii tämmöisen ruoan niin kasvispasta banaanilla. Niin. Tota, sitten kun, sit kun tuli, tuli puolustusvoimiin, niin ne oli kyllä semmoinen mullistus, että ne vielä toimii, Niissä on niin on oikeasti ravintoarvot kohillaan, jos niinku katsoo tuommoista kuluttavaa. Esimerkiksi erikoisjoukko-operaattorin niin kuin päivän kulutusta, niin se on aika, aika helvetin moni. Yeah. Kyllä siinä pitää syödä niin kuin aika paljon siinä vaiheessa, kun ollaan harjoituksessa ja saatika sitten operaatiossa, niin siellä pitää niin kuin koko ajan olla aika tikissä, siellä pitää tankata, tankata sitä safkaa ja juomaa ynnä muuta, kuin on lämpimät olosuhteet liivi päällä 24-7, niin se ei, tota, ne ei ole ainakaan paikkoja, missä otetaan joku kiristelykausi. Että. Joo, ei siinä, siinä ei niin kuin Vaasan näkkäreillä ja lämmin kupilla, ei, ei Joo, hirveän eikä pitä pitä pätki. kasvispasta <coughs> banaanilla Syö mieluummin sitä hiakkaa <tos> <tos> tota, Joo, kyllä en mä tiedä vastaisiko eh, yhtään kysymykseen. Ehkä sä oot, mutta... voidaan, voidaan tälleen tuoda tämä yhteen, että sä oot niinku korvaa tätä nykyään niinku siviilielämässä sillä, että sä kokkaat mahdollisimman hyviä safkoja sitten. Että, <laughs> kyllä, tuota, Kyllä, ni... mulla on jäänyt jotain patoa. <laughs> joo, sel- selkeästi. Kyllä mä niitä sun ruokakuvia oon nähnyt. Tuota, kyllä siellä, että se, sen verran niinku rakkaudesta safkaa tehdään. Että, tuota. Kyllä. <laughs> no hyvä, ehkä tähän on tuota, hyvä päättää että tämä. Tämä osi. Mun mielestä me saatiin aika loistavaa se tikassaan. Mitä me taat, Ville? Ehdottomasti. Taas paljon, paljon viisaampana ja paljon suomalaisesta toiminnasta ja kulttuurista oppineena. Kiitos, kiitos sulle. Joo, ihan tosi makeeta, että päästiin avaamaan tätä, niin vähän tätä, niin en nyt sano salaisuuden verhoa, mutta vähän tätä niin avata. Kun. Se on kuitenkin semmoinen myytti ja legenda, tuo erikoisjoukkotoiminta Suomessa. Niin. Hyvä, että pääsin tänne. Kiitos teille. Ja pahoittelen kielenkäyttöä. <laughs> Ei mitään, hyvä vaikka. Tuntuu, että meidän seuraajat ehkä ymmärtää tätä. Sua voi tuota seurata Instagramissa nimimerkillä Janetsky. Ja sieltä löytyy ruokakuvia muun mm. no, muassa. ja, ja treenaamista. Kyllä. Just näin. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.